Moikka! Hei, tervetuloa tänne kauniiseen talviseen Hankoon. Mä oon nauttinut tänään vapaapäivästä ja käynyt hoitamassa vähän erilaisia yhteistöihin liittyviä kuvioita. Josta aasinsiltana mainittakoon, että tää jakso onkin tehty yhteistyössä Huntonin kanssa. Ja nyt ollaan itse asiassa jo helmikuun alussa, mutta palataan kohta pikkusen ajassa taaksepäin ja mennään just tonne ennen jouluaattoa edeltävään perjantaihin. Ennen kuin mennään katsomaan puhalluksen vähän tunnelmia sieltä, niin muistuttaisin, että ottakaahan tämä kanava seurantaan. Sillä tavalla te saatte sitten tiedon uusista tulevistakin postauksista. Ja mä uskon, että se parantaisi myös kivasti tämän videon näkyvyyttä sitten muille. Niin kiitos tuhannesti jo etukäteen. Ja samasta syystä ihanaa, jos voitte myös tykätä videosta. Ja samalla mä muistuttaisin, että mä nykyään teen tekstitykset näihin videoihin, niin voitte halutessanne napsauttaa nekin kätevästi päälle. No niin, sieltä sitä tulee jo. Nopeasti se käy kyllä. Täällä työn touhussa miehet ovat jo. Ja eristen valinnaksi meillä oli aika selvää alusta saakka, että tulee Hunton Nativo. Ja nimenomaan tänne alapohjiin haluttiin se tällaisena puhallettavana. Että löytyisi sekä sellaisena levynä myöskin mahdollisesti, mikä on esimerkiksi seiniin. Monesti ihan kätevä vaihtoehto, mutta tänne lattian alapohjaan, niin tää puhallus on kyllä hirmuisen nopea ratkaisu. Ja saumaton. Ja saumaton nimenomaan. Ja minkä takia me ilastuttiin tähän Nativoon, niin oli juuri se, että tästä talosta haluttaisiin mahdollisimman hengittävä. Ja me haluttaa käyttää tässä mahdollisimman tällaisia luonnollisia materiaaleja. Tämä tuoksuu muuten ihanan tällaiselta raikkaalta puulta. Joo. Kuusi. Onko se niin, että tuossa ei niinku ole mitään muuta kuin sitä puukuitua? Ja homenisulfaatti on paloehtona, mutta niin, ei mitään just näin. Puu toimii homenisulfaatti. Just näin. Paloestoaine ja itse puu. Tuu vaan. Olevan tehoja on tästä laskettu alas, muuten tämä kävisi entistä nopeammin rivakammin. Mutta hirmusta vauhtia se nytkin tulee. Ihanan tällaista pehmosta ja miellyttävän tuntusta. Niin, joo. Niin, ihan mieletä. Kyllä. Ja mä lueskelin vielä, että on justiin pelkästään niin kuin sahateollisuuden tällaisena joo, sivutuotteena, ylijäämätuotteena, niin tosi hyvä kyllä. Näytetään vielä, mistä tämä täältä tulee. Ulos asti. Sieltä se tulee autoista ja letkuista. Voi täällä nää menee ihana. No kun tää näyttäis houkuttelevalta juu, tonne heittäytyä. Pissat ja koirat yleensä kun ollaan niin jossain, niin ne aina tulee sit näkyy vaan pääkkönen. Ihana. Omistaja ei ole yhtä tyytyväinen niin kuin joo, sisällä. Voi kuvitella. Ei, ja tää ei kutise sillä tavalla, että on tosi miellyttävä. Joo, joo, joka paikasta kun lueskelin, niin kaikki justi tätä työstettävyyttä ja joo, ihanaa, helppoa käsittelyä kyllä hehkutti. No niin, vielä täällä viimeisen tilan eristäminen käynnissä. Tämä on ollut aiemmin tämmöinen puolikylmä veranta tai tämmöinen kuistitila, rappukäytävä. Ja nyt me eristetään tästä sekä nämä lattiat että seinät ihan lämpimäksi tilaksi. Ja ei tässä kauaa ole kyllä miehiltä mennyt. Yksi puhaltaja on tehnyt tätä ilmeisesti sellaisen 45 minuuttia suunnilleen tätä alakertaa tässä. Ja vielä lopuksi laitetaan muutamia tällaisia säkkejä, täytetään tätä, että sitten jos löytyy sellaisia kohtia, mihin eristettä tarvitaan. Meillä on pari sellaista luukkua esimerkiksi, mitkä sitten myöhemmin niiden kohdat täytetään, niin vedetään tämä eristettä vähän sinne jemmaan valmiiksi.
Ja ihan vihoviimeiset puhallukset tänne. Oi, ja täällä koko tää meidän olohuone ja tuleva ruokailuhuone on jo puhallettu. Se näyttää niin jotenkin houkuttavalta. Tekis mieli mennä tonne kellahtamaan tonne pehmoiseen. Ja hei, tärkeä huomio, toi ilmalämpöpumppu tuolta on myöskin peitetty tämän puhalluksen ajaksi, ettei sinne sitten pölyä mene turhaan. Ja täällä myöskin keittiö tuleva. Ihanalta näyttää. Tosi hyvä. Ja oi, tää siis tuntuu ihan kuin tällaiselta vähän niinku pumpulilta. Tää on tosi pehmeältä, ei niinku yhtään ikävältä käsissä. Ja se on ihan sitä luonnon omaa puukuitua. Joo, täällä jo tasotellaan tätä. Tää oli mulle yllätys, mutta täällä on tää tiivistys käynnissä jo. Ja kuulemma liian tiukallekaan ei saa sitä laittaa, koska sitten jos sinne jää yhtään ilmaa, niin se käy sitten niin kuin eristäjiä. Sekään ei ole hyvä. Tää on tää meidän tuleva kylpyhuone. Ja tossa on näkyy justiin WC-viemäri, jos ihmettelette. No niin, nyt saatiin lisää valoa näköjään. Onpa sitä paljon. Mä oon jotenkin tajunnut, että sitä on noin paljon tossa alkujaan, ennen kuin sitä lähdetään tiivistämään. Ihan valtavasti enemmän kuin miltä se sitten loppupäivissä näyttää. Näyttää niin kauniilta täällä. Ihan kuin tuo olisi tällaista kaunista pilvimassaa täällä. Niin vitsi, mä oon iloinen, että me ollaan nyt tässä pisteessä ja nämä eristeet on täällä lattiassa. Tää on tosi tärkeä. Ui, me enää kipata tämä palanen tässä, kun me seisoo vaan toisessa päässä. Tosi tärkeä virstanpylväs tässä meidän isossa remonttiprojektissa. Täällä on hieman haastavaa liikkua ja kävellä. Mä seison täällä tällaisten näitten, miskä näitä nyt sanotaan, koolausten päällä. Täällä muuten tuoksuu tosi ihanalta, sellaiselta metsältä tai sahalta ehkä enemmänkin. Ja tosi hyvin tää pöly tuntuu, että on laskeutunut tänne jo, niin uskalsin ottaa ton maskinkin jo pois. Ja hei, tässä näkyy itse asiassa hyvin tässä havainnollisesti tässä samassa tilassa, näin tulevassa kylpyhuoneessa, miten tänne on alettu laittaa myöskin seiniin tätä samaa eristettä, mutta vaan levymuodossa. Eli tuossa näkyy, sitä laitetaan sinne kaksi kerrosta, niin pysyy varmasti sitten lämpimänä. Oi vitsi, miten ihanaa, että saatiin toi puhallus nytten vihdoin tehtyä ja maaliin. Nyt taas sitten lämpö pysyy paljon paremmin tuolla talossa sisällä ja voidaan hyvillä mielin jättää se tänne itse asiassa joulun pyhiksi. Nyt on pari viikon tauko, kun siellä ei työmiehiäkään varmaan ole paikalla, niin tosi tärkeää, että saatiin noi eristeet sinne lattiaan asennettua. Lähden tästä ajelemaan Helsinkiä kohti. Me valittiin tämmönen ehkä kaikkein lumisin päivä tänä talvena ja syksynä, mutta mä ajelen varovasti. Ja hei, niille, jotka ei ole aiemmin ehkä seurannut tai ei ole blogiin päätynyt, niin koterje.fi osoitteesta löytyy paljon sisustusaiheisia ja remonttiaiheisia juttuja. Me ollaan tehty täysremontit meidän muutamaan edelliseen asuntoon myöskin tuolla meidän kaupunkikodeissa, niin niistä löytyy sieltä paljon kanssa matskua. Ja tietenkin myös Instagramista löytyy Koterie Official ja sieltä löytyy aika paljon sieltä sellaisista highlights-kansioista siitä profiilista, niin ainakin 4-5-6 kansiota varmaan erilaisia renovation-aiheisia storeja. Käykää kurkkaamassa!